Yeah. All right. Hi. Hello? Hello. Should I Hello. MRK. Okay. So I'm going to Yeah. be translating. Okay. Hello. It doesn't. Jasper. Hi. Susan. So I'm the one who's Okay. acting in. It doesn't. Yeah. What do you think about Mika Kojonkoski? Mitä mieltä sä oot Kojonkoskista? Mika Kojonkoski vie nuorilta rahat. He says Mika Kojonkoski takes money out of young people. How? Miten? Koska nuoret pojat on tullut ilman Mikaa ja olisi noussut ja on huipulla ennenkin ollut. Norja on maailman paras väkihyppymaa. Eli ei täällä tarvita Mika Kojonkosta. Parempi kun pidätte sen täällä, niin teillä rupeaa kohta menee huonosti. Okay, this is hard for me to translate, but he says that the young kids from Norway, he says that Norway is the best ski jumping country in the world, and the young kids have done their work, and that Mika Kojonkoski's share, according to him isn't as big. Norway didn't do a good job in ski jumping, but now we are like the best again. You don't think that's because of Mika Kojonkoski? Että ennen kuin Kojonkoski tuli tänne näin, niin näillähän ei mennyt. Mitäs Mika Kojonkoski on voittanut? Ei mitään muuta perkele kuin persettä nuollut ja kaikilta muuta mennyt rahaa. Ei mitään muuta. He says that Mika Kojonkoski hasn't won anything as a ski jumper, period. But he doesn't have to, as long as he teach people how to think and to do what they're doing. Että eihän sen tarvitse, koska niin kauan kuin hän opettaa muille, kuinka pitää hypätä, niin sehän riittää. Niin, mutta kun hän tekee sen mun opeilla. Koska minä opetin Mikaa, mutta Mika ei oppinut. Okei. Well, what can I say? Yeah, he mentioned something about Mika Kojonkoski using his methods that he used to jump with to teach young Norwegian jumpers to jump. I don't know. Okay. What a great job you got. Yeah. Okay. I think he wasn't prepared for that kind of